Meidän firman nimi on DHL. Me ollaan kansainvälinen kuljetus- ja logistiikka-alan yritys. Ja nyt me ollaan täällä Vantaalla meidän logistiikkakeskuksessa. No, maailmalla meitä on 285 000 työkaveria, mutta täällä Suomessa meitä on 900. Ja tällä porukalla me ollaan paljon tehty kaikkea mukavaa yhdessä. Osallistuttu erilaisiin keräyksiin ja tapahtumiin. Ja me ollaan hyvin aktiivisesti mukana esimerkiksi veriryhmätoiminnassa. Ollaanhan me osallistuttu nälkäpäiväkeräykseen aikaisemminkin. Mutta tänä vuonna me päätettiin porukan kanssa, että eiköhän tempaista oikein kunnolla. Nälkäpäivänä kaikki meidän toimipisteet lähtee mukaan tähän keräykseen. Ja tietysti me haastetaan mukaan kaikki meidän yhteistyökumppanit ja asiakkaat. Kaikki muutkin yritysten verenluovutusporukat, järjestäkää tekin oma nälkäpäivätempaus.